Ja sitten tää reitti vie täältä Ylläsjärven laskettelukeskuksen kupeesta kohti Kahvikeidasta. Ja tää tämmöstä alamäkivoittosta näyttää ihan mukavalta, niin otetaan pieni pätkä filmille. Ojanlatva Ylläsjärvi Sport Resort. Niin täytyy katsoa karttaa. Joo, tuo Ojanlatva on oikea suunta, eli sinne jatketaan. Ja joku tupa nyt tuli. Ojanlatvan metsästyskämppä. Ja pysähdys oli tämmöisellä Ojanlatvan metsästyskämpällä. Ihan kiva pieni kämppä tässä vapaasti retkeilijöiden käytettävissä. Ja tästä matka jatkuu kohti Latvamajaa. Mä tiedän, että täältä on kahvikeitaan kuitenkin väliin. Niin matka joutuu vähän rivakammin. Ja tainnut tää pieni tihkusädekin lakata. Katsotaan, jos toi kameran linssi pysyisi puhtaana. Ja ei kun menoksi. Sano Anni Lenoks. Tuolla ei kämpällä ollut ketään, kun kaikki pysähtyy tähän laavalle. Mikäs paikka tää nyt on sitten? Täytyy mennä takaisin tuonne Ojanlatvalle ja jatkaa siitä tuonne eteenpäin. No niin, ei se mitään. Tulipa kahvikeitaalla käytyä. Täytyy olla tarkkana näitten suuntien kanssa. Ja sitten alkaakin tämän fillariretken viimeinen osuus, eli täältä Latvamaalta takaisin Näkäslompoloon. Ei juuri enää sada, mutta ei kyllä paistakaan. Ja fillari on tossa ja akussa vielä 66% sähköä, että nyt voi käyttää hyvin avustusta. Tästä on joku 6-7 kilometriä taitaa olla matkaa enää jäljellä. Ja niin on.
Tulipa sitten pienet lipat. Ei käynyt kuinkaan. Vähän liukasta jää. Ei kun matka jatkuu. No. No niin. Tähän tultiin.